Olen kutsunut Anthony Albanesea Australian historian huonoimmaksi pääministeriksi. Myönnän, etten ole Australian historian asiantuntija, mutta olen seurannut Australian pääministereitä John Howardista lähtien ja olen nähnyt oman osuuteni huonoista pääministereistä. Mutta en ole käyttänyt sanaa valehtelija kuvaamaan yhtäkään muuta pääministeriä. Mutta Anthony Albanese on poikkeus, koska kuunnelkaa häntä. Okei, kuunnelkaa Anthony Albanesea itseään. Ihmisiä voi valehdella vain kerran. Sen voi tehdä vain kerran. Vain kerran. Hän tietää tämän. Hän tietää tämän. Voit valehdella vain kerran, koska kun valehtelet, jäät kiinni, eikä kukaan enää luota sinuun. Ja juuri siinä tilanteessa hän nyt on. Katso hänen seuraavat valheensa. Voitko sulkea pois muutokset sijoitusasuntojen tappioiden verovähennysoikeuteen ja pääomavoittoveroon? Kyllä. Kuinka vaikeaa se on 50 kertaa? 50 kertaa. Nyt monet ihmiset sanovat niin. Te, jotka ette tiedä, ihmiset Australian ulkopuolelta, hän teki juuri niin. Hän poisti pääomavoittoveron alennuksen. Ja hän poisti sijoitusasuntojen tappioiden verovähennysoikeuden. Ja monet ihmiset sanovat, että se on rikottu lupaus. Se ei ole rikottu lupaus. Se on itse asiassa vale. Koska tässä vaiheessa, kun toimittajat kyselivät häneltä ja vaivasivat häntä tällä kysymyksellä, liikkui huhuja, että hän aikoo tehdä nämä asiat. Ja hän sanoi, että ei, en aio tehdä sitä. Mutta kas kummaa, vuosi myöhemmin hän tekee juuri saman asian. Hän poistaa pääomavoittoveron alennuksen. Hän poistaa sijoitusasuntojen tappioiden verovähennysoikeuden. Ja syynä oli, että asiat ovat muuttuneet. Ovatko ne muka? Ovatko ne muuttuneet niin paljon 12 kuukaudessa, että sinun piti rikkoa lupauksesi? Ei, hän tiesi tästä. Hän on valehtelija. Uskon, että kun menet vaaleihin ja annat lupauksia, sinun pitäisi pitää niistä kiinni. Olen aina ollut mies, joka pitää sanansa. Sanoin ihmisille, että me tekisi muutoksia. Totuus tulee ilmi teoissa, Andrew. Jos aioimme tehdä muutoksia, miksi emme ole tehneet niitä? Olivatko nuo lausunnot lupauksia? No, ne olivat lausuntoja ja olemme muuttaneet kantaamme. Kyllä, mutta etkö voi sanoa, että ne olivat vaalilupauksia? No, he ovat muuttaneet kantaansa. Olet muuttanut kantaasi. Jos muutat kantaasi sen jälkeen, kun olet nimenomaisesti luvannut, etteet aio koskea sijoitusasuntojen tappioiden verovähennysoikeuteen tai pääomavoittojen verohuojennukseen, silloin palaat kansan luo. Kerrot heille, että olemme muuttaneet kantaamme. Ja Australia ei ole kuten Englanti, jossa pidetään vaalit 5 vuoden välein. Me pidämme vaalit 3 vuoden välein. Jos aiot tehdä suuren verouudistuksen, anna kun sanon, hän on vasemmistolainen, woke, sosialistinen kommunisti. Hän uskoo varallisuuden uudelleenjakoon. Eli hän haluaa, taas kerran, tyypillistä kommunistista hölynpölyä, verottaa rikkaita ja sitten jakaa varallisuutta uudelleen. Siihen hän uskoo. Jos aiot repiä juuriltaan tai uudistaa Australian verotusmallin kapitalistisesta yhteiskunnasta kommunistiseksi yhteiskunnaksi, niin mene takaisin kansan luo. Mene Australian kansan luo ja sano, että näin aiomme tehdä. Äänestäkää meitä. Mutta ei, hän teki näin. Hän valitsi ovelan tavan. Ja katsokaa, kaikki te, jotka äänestit häntä, olen pahoillani. Tiedättekö mitä? Ansaitsette sen. Mutta hän ei tehnyt sitä. Hän valehteli. Hän on valehtelija, kaverit. En yleensä käytä sanoja valhe tai valehtelija. En käytä sitä sanaa edes poliittisista vastustajistani, koska annan ihmisille aidosti mahdollisuuden. Kanavaani seuraavat voisivat todistaa sen. Otan ihmisten argumentit hyvässä uskossa ja ajattelen, että ehkä he ovat ideologisesti sillä kannalla. He vain uskovat niin. Valehtelu on aivan eri asia. Valehtelu tarkoittaa, että annat lausunnon, joka on vastoin omaa uskoasi. Minusta hän on valehtelija. Hän ei ole vain ideologisesti, hän on selvästi ideologinen, hän on vasemmistolainen, marksilainen, mutta hän tietää, ettei se tule menemään läpi australialaisten keskuudessa. Siksi hän sanoo yhtä ja tekee toista. Sarah. Et aio sanoa sitä. No, lausuntoja annettiin ja olemme muuttaneet kantaamme. Tarkoittaako muutos hallituksen kielellä valehtelua? Sarah. Olemme muuttaneet kantaamme. Miksi olette? Valinneet valehdella australialaisille sen sijaan, että Annatte heidän äänestää siitä. SBS:n valtuuttama. He olisivat voineet viedä asian kansan päätettäväksi. Ja katso tätä. Tässä hän puolustaa puolueensa jäsentä Annika Velssiä, joka teki väärän kulukorvausvaatimuksen. Ja kun hän jäi kiinni, hän sanoi, että Annika maksoi sen takaisin.
Se on kuin varastaisin rahaa ja sitten sanoisin, että hei, tiedätkö mitä? Oho, anteeksi. Jäin kiinni. Tässä rahat takaisin. En ollut epärehellinen. Rahasta vastaa IPA. Meillä on itsenäinen parlamentin kulujen valvontaviranomainen, joka vastaa tästä. Hän ilmoitti itse itsensä viranomaiselle, mikä oli asianmukaista. Ja se oli asianmukaista. Että hän maksoi takaisin rahat, jotka oli käytetty. Joten kun hän ilmoitti itsensä IPAlle, hän toivoi, ettei häntä jäisi kiinni. Hän toivoi, että he saattaisivat katsoa asian läpi sormien. Mutta jos he huomaavat sen, niin maksan sen takaisin. Selvä. Kirjoita säännöt. Ja hän on maksanut rahat takaisin sääntöjen mukaisesti. Lähettääkö se kuitenkin huonon viestin yleisölle, että jos teet väärin, jää kiinni? Sinun tarvitsee vain maksaa se takaisin. Hän on tehnyt sen, mitä säännöt vaativat. Annika Wells on erittäin hyvä ministeri, joka tekee poikkeuksellista työtä. Syy siihen, miksi näytin sinulle tämän videon, ei ole se, että hän tukisi korruptiota tai olisi korruption puolustelija. Mutta huomaa tämä toistuva teema. Hän sanoo, että voit valehdella kerran, vain kerran. Ja sitten hän jatkaa valehtelua useita kertoja. Ja siksi kukaan ei usko häntä. Hänen suosionsa on kirjaimellisesti romahtanut. Se on kuin se olisi syöksynyt alas. Vuosi sitten hän pärjäsi todella hyvin gallupeissa. En ymmärtänyt sitä ollenkaan, koska tiedäthän, katso nyt häntä. Mutta tässä hän sanoo, että hän maksoi sen takaisin. Tämä on heidän ajattelutapansa, kaverit. He ajattelevat näin. Tee mitä vain voit. Ja jos jäät kiinni, maksa se takaisin. Katso mitä tapahtui. Katso tätä. Katso mitä hän juuri teki nyt. Teille, jotka olette Australian ulkopuolella, tästä on tulossa suuri, jälleen yksi Anthony Albanesin valehteluskandaali. Hän järjesti yksityisen illallisen kiinalaisen miljardöörin pojan kanssa, jota Australian verovirasto pitää verohuijarina. Annanpa toistaa tämän uudelleen. Veropetoksesta syytetyn ulkomaalaisen kiinalaisen miljardöörin poika illasti Australian pääministerin kanssa. Sinä ja minä emme voi illallistaa hänen kanssaan, mutta rikkaan, korruptoituneen kiinalaisen miljardöörin poika voi tavata Australian pääministerin. Mutta katso hänen vastauksensa. Hänen ensireaktionsa on valehdella. Katso tätä tyyppiä. Katso tätä pätkää hyvin tarkasti. Ja minä opastan sinua matkan varrella. Huomaa, että hän sanoo jotakin, mikä on räikeä valhe. Hän jää taas kerran kiinni valehtelusta kameran edessä. Haluan kysyä sinulta, pääministeri, viime päivien Nine-konsernin lehtien raporteista yksityisestä varainkeruuillallisesta. Osallistuitko ensinnäkin illalliselle Felix Leen kotiin Point Piperissa? Osallistun moniin tilaisuuksiin. Entä tämä tilaisuus? Osallistun moniin tilaisuuksiin monissa paikoissa, mukaan lukien eilen illalla juuri täällä. Entä tämä illallinen Point Pleasantissa? Osallistun moniin tilaisuuksiin. Haluatko vastata siihen? Kyllä, osallistun. Sanoit juuri, että se tapahtui. Kyllä, se on ihan okei. Käyn monissa illallisissa, monissa paikoissa. Enkä puhu yksityisistä illallisista. Olen pitänyt useita täällä Adelaidessa myös tällä viikolla. Paljon varainkeruuta. Tässä tapauksessa huolena on, että hänen isänsä syyttää verovirasto viranomaisten harhauttamisesta, kun hän on siirtänyt suuria summia rahaa Kiinasta Australiaan. Huomaatko tuon? Kiinnitä huomiota kysymykseen. Se on hyvin tarkka kysymys. Ja katso hänen vastaustaan. Siihen menee ainakin 2 tai 3 sekuntia, että hän ehtii miettiä sitä. Ja jokainen psykologi sanoo sinulle, että valehtelija miettii ensin vastausta, sitten miettii vastavastausta ja sitten hän keksii vastauksen. Koska hän miettii, että jos sanon näin, jääkään kiinni valehtelusta. Joten katso tätä vastausta. Heti kun hänen kysymyksensä päättyy, kiinnitä huomiota hänen kehon kielensä. Katso häntä. Valtavia rahasummia Kiinasta Australiaan. Huolestuttaako se sinua? No, en ole tietoinen noista asioista. Ja ensimmäinen asia, jonka hän sanoi oli, en ole tietoinen noista asioista. Eli hän kiistää tietämänsä mitään tästä kiinalaisesta miljardööristä, jota syytetään veropetoksesta, tai hänen poikansa olemisesta täällä. Hän ei tiedä mistään tuosta mitään. Se on hänen ensimmäinen vaistomainen reaktionsa. En tiedä, en tiedä, en tiedä. Älä kysy minulta, en tiedä. Ja katso sitten hänen seuraavaa vastaustaan. Ei olisi pitänyt olla ongelma. Hän ei ollut siellä. Hän ei ollut siellä. Mitä tarkoitat, ettei hän ollut siellä?
Mitä? Luulin, että et tiennyt mistään mitään. Oletko siis tietoinen siitä, että hän oli siellä, tai ettei hän ollut siellä? Näetkö tuon? Hänen ensireaktionsa oli valehdella. Tämä on valhe, kaverit. Tämä ei ole ideologinen näkemysero. Tämä on avoin, häpeämätön valhe. Hän sanoi ensin, en ole tietoinen siitä. Jos hän olisi sanonut, en ollut tietoinen siitä, niin se olisi eri asia. Voisit sanoa niin. Katso, en ollut tietoinen siitä sillä hetkellä, kun hänen poikansa osallistui illalliselle. Mutta myöhemmin tiimini kertoi minulle. Ja arvaa mitä? Muistatko aiemman kohdan Annika Welsistä? Hän sanoi, että hän maksoi sen takaisin. Joten nyt hän itse asiassa maksaa rahat takaisin kiinalaiselle miljardöörille tai hänen pojalleen. Sanokaa, jos tämä ei ole valehtelua ja korruptiota, niin mitä se sitten on? Mitä se on, kaverit? Hän ei ollut siellä. Olin eilen illallisella, jossa oli 750 ihmistä. En kysy siitä. Mutta nämä ovat tosiasioita, David. Osallistun moniin kokouksiin ja tilaisuuksiin, joissa on paljon ihmisiä. Okei, tiedätkö mitä? Annetaan hänelle epäilyksen hyöty, vaikka hänen vaistomainen reaktionsa olikin yrittää valehdella itsensä ulos tilanteesta. En ollut siitä tietoinen, mutta hän ei ollut siellä. Mitä tarkoitat? Okei, otetaan tämä hyvässä uskossa. Ja ehkä hän ei ollut tästä tietoinen. Vaikka hän sanoi, en ole siitä tietoinen. Hän ei ollut tästä tietoinen. Ja myöhemmin hänen henkilökuntansa valisti häntä, että herra pääministeri, tämä tyyppi on epäilyttävä. Hänen isänsä on veronkiertäjä. Ja sitten hän sanoi, hitto, mitä me nyt tehdään? Okei, palautetaan rahat. Ja siellä oli 750 muuta vierasta. Okei, tämä tarkoittaa, että jos otamme kaikkein suopeimman kannan, että hän ei ole korruptoitunut, hänen tiiminsä ei vain tarkistanut häntä kunnolla. He eivät tarkistaneet vieraita kunnolla. Siinä tapauksessa hän on epäpätevä, joten hän on joko korruptoitunut tai epäpätevä. Kummassakaan tapauksessa hän ei ansaitse olla Australian pääministeri. Ja tämä on syy, miksi, kaverit. Tämä on syy, miksi. Anna kun kerron tämän teille. Oletteko valmiita? Minulla on teille hyviä uutisia. Uusin kyselytutkimus osoittaa, että jos vaalit pidettäisiin tänään, jos yleisvaalit pidettäisiin tänään, Pauline Hanson voittaisi 66 paikkaa verrattuna 70 paikkaa. Anteeksi, 68 paikkaa Australian työväenpuolueelle, Anthony Albanesin puolueelle. 68 vastaan 60. Tässä on uusin kysely. Jos vaalit pidettäisiin tänään, Australian työväenpuolue voittaisi. 68 paikkaa One Nation voittaisi. 60 paikkaa. Liberaalit, meidän konservatiivimme. Surkeaa. Todella surkeaa. He voittavat vain 13 paikkaa. Mikä häpeällinen romahdus. Historia toistaa tässä itseään. Se, mitä tapahtui Isossa Britanniassa konservatiivien ja reformipuolueen välillä, tapahtuu nyt Australiassa. Ja meidän liberaalimme ovat meidän konservatiivimme. Ja One Nation on reformipuolue. Jos jotenkin yhdistäisit One Nationin ja liberaalien paikat, se olisi yhteensä 73 paikkaa. Ja toisaalta vihreät voittavat, he saavat 3 paikkaa, ja sitoutumattomat saavat 6 paikkaa. Joten nyt vasemmistolaiset toivovat, että Labour, vihreät ja sitoutumattomat muodostavat koalition, ja yhdessä heillä olisi 77 paikkaa. Ja One Nation muuten, Angus Taylor, liberaalien johtaja, on ottanut etäisyyttä One Nationiin. Ja hän sanoo, että olemme liian hyviä liittoutuaksemme One Nationin kanssa. Jos hän luopuu tuosta asenteesta, One Nation ja liberaalit voivat muodostaa liiton, ja meillä olisi 73 paikkaa, mikä on silti hieman vähemmän kuin 77. Luulen, että siitä tulee enemmistötön parlamentti, mutta hyvä uutinen on, että yleisvaalit ovat 2 vuoden päässä. Ja mielestäni se on hyvä uutinen Australialle. Emme halua vaaleja tänään. Emme halua sitä. Halusimme tehdä sen 2 vuoden päästä, koska nyt ja vuoden 2028 välillä meillä tulee olemaan yhä enemmän tällaista. Hyvää iltaa. Keskellä Melbournea on puhjennut järkyttävää väkivaltaa, kun 3 ihmistä on puukotettu ja ryöstetty erillisissä viidakkoveitsihyökkäyksissä. Tässä monikulttuurisuus näkyy täysin. Monimuotoisuus on vahvuutemme, jota mahdollistavat
He tekivät tämän, eivätkä aio lopettaa. Yhä enemmän ja enemmän. Työväenpuolueen äänestäminen tarkoittaa lisää tällaista. Molemmat tapaukset tapahtuivat pahamaineisen Elizabeth ja Flinders-katujen risteyksen lähellä. Elizabeth ja Flinders-katujen risteys on kirjaimellisesti Melbournen keskustan ydin. Siellä sijaitsee Flinders Streetin asema. Se on Melbournen sydän. Ja hän sanoo pahamaineinen, koska tästä on tulossa yleinen ilmiö Melbournessa. Melbourne ei ollut tällainen, kaverit. Se ei ollut tällainen. Vasemmistolainen politiikka on tehnyt tämän. Työväenpuolue on tehnyt tämän. Vihreät ovat tehneet tämän. Kuten sanoin, emme halua ennenaikaisia vaaleja. Haluamme, että yleisvaalit pidetään vuonna 2028, koska tällaista tulee tapahtumaan yhä enemmän. Anthony Albanese tulee jatkamaan valehtelua teille. Hän jatkaa teidän manipulointiaan. Hän tekee virheen toisensa perään. Ja se tulee ajamaan yhä useampia ihmisiä One Nationin puolelle. Yksi kysely sanoo, että One Nation voittaa 66 paikkaa. Selvä. Ja toinen kysely sanoo, että One Nation voittaa 60 paikkaa. Ja samassa kyselyssä sanotaan, että työväenpuolue voittaa 68 paikkaa. Joka tapauksessa One Nation on hieman jäljessä Australian työväenpuoluetta. Mutta olen täysin varma, että tämä luku tulee todennäköisesti kasvamaan, koska Anthony Albanese tulee tekemään virheen toisensa jälkeen. Ja tulemme näkemään yhä enemmän ja enemmän viidakkoveitsihyökkäyksiä Lähi-idän ja Afrikan jengien toimesta. Ja ihmiset tulevat sanomaan, että nyt riittää, koska Australia on hyvin erilainen kuin Englanti. Tämä on aivan tavallista Englannissa, kaverit. Katsokaa tätä. Katsokaa tätä. Katsokaa tuota. Katsokaa noiden jalkojen kuntoa. Voi luoja. Jonkun raukan takapuoli tulee istumaan tuolle penkille. Ja tällaista he ovat tehneet. Englannille. Englanti on muuttunut länsimaisen sivistyksen sydämestä tällaiseksi. Niin. Tämä tapahtui jo Australiassa pienemmässä mittakaavassa. Eikä tämä tule loppumaan. Tämä tulee jatkumaan. Ja Australia tulee kulkemaan samalle tuhoisalle. Monimuotoisuus on vahvuutemme tielle, kuten Iso-Britannia teki. Joten niin, emme halua ennenaikaisia vaaleja. Vaikka gallupit näyttävät, että One Nation ja Australian työväenpuolue ovat tasoissa, olen melko varma, että 2 vuoden kuluttua One Nation tulee jatkamaan nousuaan. Sen on tapahduttava, kaverit.